Toivottavasti se menee tohon latoon. No tappakaa se. Ei vittu, ei se mene tohon, tuolla käy juoksua. So what up, dude? So what up, dude? No voi perse. Jos ei se puhu, Tappakaa niin... se. No niin, nyt se pysyy. What? Puhuuko se? Joo. No toivottavasti mitään selvää. Mä mennään täältä, mä yritän puhua sen Mikä, kanssa. kuka se näistä on? Se milloin on reppu, täällä on backpack. Koko selkä suopäin. Se liilan reppu. Häh? What? Wow. Missä hävis? Se juoksee tossa. Se yrittää auttaa. Se osui mua. No fuck. Mä asuin siihen. Se tulee. Shit, nigga. Tää on virhe. Kaikki fall back. Mä sain sen. Mulla loppu luodit, että tossa toi haulikko. Oi vittu. Mä sain siltä teepaidan. Uusilla burlap, holy shit, nice.